Ei, kyllä mä nyt päästän sut töihin. Hei hei. Heippa. Perkele. Kuitti. Soita uudestaan. En. En. Anna sitä neekerimusa. En. Perkele. Täällä soita sitten omasta puheen. Älä soita. Miksi? Terve, ette ikinä arvaa mitä mä löysin. Vorot oli vissiin unohtaneet takapihalle tän. Biggie. Onko se? Biggie. Ei voi olla totta. Isma. Meidän on myynti-ilmoitus on hävinnyt. Siitä on myynti-ilmoitus netissä. Ja siinä ilmoituksessa olevaan numeroon vasta on myynti-ilmoitus. Touch me now. Miten sä on voinut semmoista tehdä, Isma? Miten muuten toi Biggie. joka olisi tänne löytynyt? Isma, onks tää totta? No mitä väliä sillä on? Onhan täällä... Biggie. Miten helkarissa tämmönen voi olla edes mahdollista? No hei. Perkele. Perkele. Tätä elämää. Lavastitko sä tän murtovarkauden? Nyt nukkumaan ja... Siinä selittämässä on käynyt kiinni jo! Kerro totuus. Kerro. Mulle tuli euro taas seurakunnalta. Mä olen sitä mieltä, että... Hei. Mitä mieltä tästä on koti, kirkko ja isänmaanpuolueen edustaja? Olisi vielä mielenkiintoista kuulla.